Nyt mä esittelen teille kaikki nämä 3 uutuutta ja mitä nämä tarkalleen on ja mitä nämä esimerkiksi hampurilaiset sisältää. Nyt mä esittelen teille Chittier Chickenin Chicken Finger-aterian. Ja mitä nämä tikut? Mikä on chicken tikku? Mä näytän teille. Tää on erittäin mehevä, hyvin täyteläinen sisältä ja rapea päältä. Proteiinina on käytetty soija- ja vehnäproteiinia ja maistuu aivan niin kuin kana. Nyt mä esittelen teille Chicken Korean Barbecue-aterian. Eli mikä tästä tekee Korean on se, että me ollaan laitettu meidän pihvi, upotettu siihen Korean barbecue-kastikkeeseen, eikä perinteiseen tapaan vaan laitettu kastiketta päälle. Tämän lisäksi totta kai vihanneksia ja oikein hyvää briossisämpylää. Ja nyt esittelyssä Chicken Tropical Burger. Eli tässä näin on meidän rapea chicken pihvi. Ja mikä siitä tekee tropikaalisen on pari ananasrengasta, joka tuo sellaista mukavaa makeutta ja syvyyttä siihen. Kaikkiin chicken-aterioihin tulee mukaan totta kai ranskalaiset, haluamasi dippi ja haluamasi juoma myös.